Se olisi sitten hyvää huomenta. Good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls, niin on 22 is Monday morning in the 6 days in the Monday morning. Eli se on nyt 6. päivä. Pahviroskaa tulee aika julvetusti. Kattokaa nyt. Tässäkin tää kaikki mitä tässä on, on pelkkää pahvia. Pelkkää pahvia on tämä roska. 2 muovipussia plus toi. Plus tämä tässä näin, plus toi. Siellä ei ole mitään muuta kuin pahvia. Ajatelkaa sitä, miten paljon sitä roskaa, tuota pahviroskaa tulee. Miksi ei toi pahvi voi olla sellaista, että ihminen olisi kehittänyt aikoisesti semmoisen pahvin, että ihmiset voi sen pahvin saa, jos niillä on semmoinen paikka, missä ne lämmittää, niin polttaa sen pahvin pois. Pahvi pois ja pikkuinen keittiö laitetaan sputzing cleaning toi keittiö ja se on tip top sitten. Kattokaa nyt, se on kuin puhas, se on puhas. Kahvikupin peseminen ei ole kovin työlästä. Se on huuhto ja paperilla pyyhkäisy, niin se on taas puhdas. Säästetään sitä kahvijuontia sitten sinne myöhemmälle tänään, kun tulee kahvivieras. Mutta ei siitä sen enempää. Siitä pitää, sen takia mä täällä siivoilen, että täällä pysytään kahvittelemaan. Kuka sitä tulee kahville, niin mä sitten sitä kerrotaan sitten, kun sen aika on, että sitä voi, että asiasta sitten jotain on jotain kerrottavaa. Kertoisin, jos olisi jotain kerrottavaa, mutta kun ei ole mitä kertoa. Ei ole mitä vielä kertoa, niin sitten kertoisin, jos olisi jotain sanottavaa. Mutta kerrotaan sitten, kun jotain on tarkempaa tietoa. Mitä kahvitteluun tulee, niin se meni ihan mukavasti se kahvittelu ja ei sitä kahvittelusta sen enempää, että sitten tässä sitten vasta sitten jossakin vaiheessa sitten jotain, mutta ei nyt tällä kertaa. Ei ollut kuin ruskeita, syödätin pusheja, ruskeita on, ei ollut valkaistuja. Vatupassi suoraksi, näitä ei ole taitettu. Nämä ei ole vatupassi taitettu suoraksi. Nämä on taitettu päin seiniä. Tää on niin ohut. Se on niin pieni ja ohut, että siitä se on niin hankala taittaa kunnolla suoraksi. Kiitos vain suortinpussin lahjoittaneille. On hyvä, että on suortinpusseja. Tulee tarpeeseen. Vaikka tää on halpa merkki toi Rainbow, mutta tulee tarpeeseen. Vaikka se onkin vähän niin kuin, miten nyt sanois, toi suortinpussi on mitä on, mutta ei siitä sen enempää. Suortinpussi on ja se tulee tarpeeseen. Ja se on se pääasia, että suortinpussi tulee käyttöön. Se on se pääasia. Vaikka suortinpussi olisi kuinka hanurista, mutta silti se tulee käyttöön. Minkälainen kahvi on Rainbowin suortinpussikahvi? Et minkälainen tulee? En ikinä ole käyttänyt tähän päivään asti Easy-merkistä suortinpussia, en kertaakaan. En tiedä, että onko siitä mihinkään. Mä en heti uskaltanut ottaa, ettei mene suortinpussit saman tien viitasuhena molkinkitaan sitten. Että sinne menee melkein 100 kappaletta suortinpusseja. 199 suoratinpussia menee saman tien tonne molkinkitaan, kun niitä ei voi edes käyttää. Niin sen takia mä en voittu ottaa sitä riskiä, ettei menisi 199 suoratinpussia molkinkitaan sen takia, kun ne ei ollutkaan vastannut meikäläisen odotuksia. Mutta ei siitä sen enempää. Ai ai. On se niin hyvää, kun ei sanotuksi saa. On se niin hyvää, että sanotuksi saa. Mad Dog, energy drink, kahvinen energy drinki. Ja sitten kahvit päälle, niin eiköhän sillä pärjää. Tämmöstä. Kohta mä pääsen maistelemaan tuota kahvia. Ei tässä nyt tehdessäkään ollut mitään päätä huimaa, vaan tässäkään lehdessä ei ollut päätä huimaavaa ollenkaan. Tekikö tämä tehtävänsä, tämä maitotuote, tekikö se tehtävänsä nyt tämä maitotuote, että alkaa kerääntyyn tonne meikäisen alkaako maha meneen kuralle. Rainbown suoratinpussilla valmistettu kahvi. Ja makutesti on nyt. Että onko se suussa maistuvaa vai onko se sellaista, että se ei maistu kellekään. Joo. Hetkinen. Ei kai tässä oo. Äsken kun mä maistoin, niin tässä tuli ihan tommonen toi... Äsken tuli vivahde, että se maistuisi ihan pesuaineelle. Se voi kai johtua siitä, että olen ensiksi juonut tällaista ja sitten vasta ottanut kahvia. Niin sekin voi tehdä sen eri jännän maun. Nyt kun mä toisen kerran hörppäsin, niin ei se nyt niin pesuaineelle maistunutkaan. Ja kiitos lahjoittaneille suoratinpusseista.
5/5, ehdottomasti hyvät on. Hyvät sortipussit on, ei ollut mitään hätää, vaikka se aluksi vähän olin että ei, hetkinen. Kahvi on hyvää. Tarttisin itselleni tehdä joku hyvä laihdutusporkkana, millä mä voisin selättää herkut. Tietyt herkut ottaa melkein meikänsä niskalenkin. Onko teillä ideaa, minkälainen hyvä porkkana, millä mä saisin tietyistä herkuista otettua niskalenkin ja sitten saisin ton iltaherkuttelun ja herkuttelun kuriin tietyllä niskalenkillä, ettei ne ota meikänsä niskalenkkiä. Kun tuntuu koko ajan, että ne vaan ottaa meikänsä semmoisen niskalenkin noi herkut. Tässä paisuu muuten kuin pulla taikina, jos ei nyt saa niihin herkkuihin niskalenkkiä. Kun ne tuntuu koko ajan, että ne saa meikänsä hirveän otteja, vääntää ja heittää semmoisen painiheiton ja saa pisteet himaa. Ne vyöryttää. Ne herkut vyöryttää. Niin nyt pitää saada semmoinen ote niistä herkuista, että mä pääsen vyöryttämään takaisin kunnolla. Voi morjes. Mä en tiedä mistä se... Johtuuko se siitä, että mä söin 2 leipää, missä oli juustoa, tulista niin kuin kastiketta ja kaalia, vai johtuuko se siitä, että minä join maitomonster kahvin ilman laktaasientsyymiä, niin mistä se johtuu, kun pääsin paikalle hakemaan kirjekuorta, niin sitten mä jouduin melkein, mä en tiedä, olinko mä 20 minuuttia, puoli tuntia, mutta mä en yhtään tiedä kauan mä olin ollut istumassa, kun veti mahan niin kuralle, ettei ole mitään rajaa. Ja täällä on sitten sotkettu nämäkin. Voi morjes, mitä mä en vaan voi käsittää tätä nuorison sotkemista. Jännä mennä tästä nyt, missä mä nyt kävelen, jännä tästä mennä tästä läpi, kun tässä oli talo, mut kun se palo. Että sille ei nyt voi mitään. Talo mikä oli ja se palo sitten pois, niin tällaista. Käytetään tästä nyt sitten valkoinen suoratinbussi, ei ruskeeta. Valkoinen se olla pitää, mutta ei sitä sen enempää. Ja sitten oli tullut kortti. Mä en saanut tämmösen kala, mikä tää on, tää tietyn luontokortti. Tää on hyvä. Luen videolla, moi Nilo 22. Sinulla on ihan huippuvideoita ja niitä tulee katseltua päivittäin. Anna, jat videollasi iloa ja valoa arkeen, kiitos siitä. Voitko lähettää terveisiä Perseposkelle, eli Jämsään? Kyllä lähtee Perseposkelle, eli Jämsään. Kyllä se lähtee. Kyllä. Elämä nyt. Ei huu. Elämä nyt. Ja kettu menee siinä juoksee, kun viimeistä päivää mennään eteenpäin. Noin sitä mennään viimeistä päivää. Kiitos kortista, hienosti tänne tuli kortti mukavasti. Strong. Kyllä se vahvaa olla pitää. Ja vain kaksi kapselia naamariin. Ei yhtään enempää, eikä yhtään vähempää. Sain tänne tämmösen paketin, pikkupaketin. Lähetään katsoa, mitä se on syönyt. Avasin jo tämän valmiiksi tämän paketin, että voidaan katsoa, mitä se on syönyt. Yhtään ei tietää, aika pehmeä paketti. Mitäs nämä on? Lähetään tutkimaan. Erikokoisia kumitassuja. Ai. Otetaan tää nyt tähän tää homma haltuun. Oi. Ai, mihin kumitassut tulee? Nonni. Nyt ei kumit, noi peukalotattiohjaimet kulu niitten päälliset, ei kulu, kun on suojattu kumitassulla, ai että. Se on hyvä pysyä niin kuin tässä, niin kuin, se on hyvä pysyä mukana tässä puhelin kehityksessä, ettei kukaan pääse ukottaa. Jos sä meinaat puhelinta hankkia, niin kaikki pystyy ukottaan silloin näppärästi, että joo, tää on hyvä puhelin, tää on ihan hyvä puhelin. Ja sit joo, tässä on hyvät kamerat, ja sit kun sä ostatkin semmosen, niin sit joku sanoo sulle, että miksi sä tommosen roskan ostit, eihän tuolla mitään tee. Kuluttajalle voidaan myydä ihan mitä tahansa, jos ei kuluttaja tiedä, minkälaista se ostaa. Niin sit sille saatetaan myydä ihan täyttää semmonenkin tuote, mikä ei ole hyvä, niin kuin meikäläiselle kävi tietokoneoston kanssa.
Ostin koneen, mutta se ei ollutkaan tehoiltaan minkäänlainen, kun en tiennyt koneista mitään. Näihin kuviin ja tunneliin olen tyytyväinen. Nyt on Nintendo-konsolin, Nintendo Witchin konsolin peukalotatit suojattu. Ei mene rikki, nyt ne on suojattu. Nyt on mukava pelata, kun on suojattu. Ai mikä taivas. Ai mikä taivas sieltä on. En tiedä, mutta sanonpahan vaan, että johtuuko tämäkin ydinvoimasta. Vai mistä tämä ilmiö tulee? Mutta ei siitä sen enempää, kysynpähän vaan. Hyvää good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls, niillä on 22, here is the cafe time. Joo, hyvää huomenta kaikille, se on torstai. Joo, sois taas jutteleen siitä, että millä yritys pyöräytetään käyntiin, tai kevyt yrittäjyys ensiksi. Ettei sitten siinä alkuvaiheessa kompastu kiviin, niin sit se on vaikea, kun on kompastunut kiviin, niin sehän tekee kipeitä sinne, kun kiville kaatuu. TE-toimisto pitää sen linjan kynsin ja hampain kiinni, että meikäläinen on yrittäjä. Ne pitää niin sen kynsin ja hampain kiinni niiden sanomisista. Ja Kela tulee TE-toimiston perässä. Kela on vähän niin kuin semmoinen, Kela on vähän semmoinen niin kuin sanotaan niin kuin takapuolen niin kuin sliippaaja. TE-toimisto menee edellä, niin Kela tulee melkein iholla kiinni, takana tulee kiinni iholla. Ja sit se huutelee sieltä takaa, että joo, me ollaan samaa mieltä kuin toi TE-toimisto. Me ollaan samaa mieltä kuin TE-toimisto. Sillä ei ole mitään omia mielipiteitä, vaan se sliippaa perässä, kuin mikäkin perässä hiihtäjä. Silloin kun töitä on työhakemuksia on laitettu, niin ei ole tullut mitään viestiä takaisinpäin, että täällä olisi töitä tarjolla. Tulisitko haastatteluun? Olen saanut kuulla, että nämä aamuvideot ei ole kaikkien mieleen nämä. Meikäläisen aamuvideot ei ole kaikkien mieleen, kun siellähän pääsataan niin, että lähtee. Kukahan senkin on keksinyt sen, että niillä on 2-2 on paasaaja. Tulitikun raapaisu ja sillä pieni leikkiminen, se kiinnostaa. On kiinnostanut jo pienestä pitäen. Sen takia meikäläistä on sanottu pieni, no ei nyt pyromaani, mutta semmoinen tulella leikkiä. Kun se on jännä, kun lapset yleensä leikkii tiettyjä leikkejä. Niin kuin lasten leikkejä, mutta ei lapset leikki tulitikuilla. Mutta minä olen leikkinyt runsaastikin. Hiusten värjäily on meikäläiseltä ohi. Olen päässyt hiuskemikaaleista eroon, niin enää ei värjäillä sitten. Katsotaan sitten, minkä näköinen se on, kun alkaa hiukset harmaantua ja tulee sellainen vähän niin kuin valkoinen kultakutri hiuksiin. Ja sitten kun on pitkät hiukset, niin se näyttää hienolta, kun se on sellainen valkoinen kultakutri. Valkoiset hiukset, kun tulee sellaiset... 16. päivä torstaina. Se on ensi viikon torstai, on 16. päivä, niin sille pitäisi... Sille pitäisi katsoa lippuja. Junalippuja sille pitäisi katsoa näin. Että kuinka junat kulkee. Kello 20 jälkeen enää Lempäälään Helsingistä. Ja kun Helsingissä en ole taksilla kulkenut, ettei joudu hämärään taksiin sitten ja kuljettaa ihan mihin sattuu. Pitää löytää se Helsingin oma taksi, eikä mitään tiettyjä takseja sitten. Kun siellä voi olla, että ei joudu hämärille kujille sitten Helsingissä. Ensimmäinen kerta sekin olisi, kun lehde kirjoittaisi, että taksikuski ryösti Niilo 22 ja Iltalehti kirjoittaa. Joko mätkit on maksettu? No eihän niitä ole maksettu vielä, kun niitä maksellaan pikkuhiljaa eteenpäin. Ja sit mun täytyy noi kynnet on kauheen näköiset, niin täytyy kotkan kynnet leikatakin pois tossa. Tässä jossakin vaiheessa vielä kynnetkin leikkaamaan. Leikkaa noi kynnetkin. Kotkan kynsien leikkuu. Ne on vähän pitkät noi kynnet on pitkät, niitten leikkuu. Suomessakin pitäis vähän enemmän alkaa niinku tutustumaan tohon teen juontiin. Kun Suomessa tuntuu vaan, että ihmiset juo kahvia siihen,
naparuskaa, niin kyllä ne aika lailla kahvia ryystää Suomessa. Nyt kahvia koneistoon ja sillä lähdetään liikenteeseen. Mikä se meikäläisen se hinta on, kun tulee tiettyjä tapahtumia, on se, olisi se nyt ihan mitä tahansa, niin se hinta, millä meikäläinen voisi olla paikalla tämmöisissä tietyissä tapahtumissa. Kaali se terveellistä on. Syö sinäkin kaalia ja elämä hymyilee. Sitä onkin täällä isoissa nipuissa kaalia, kun oli 2 kilon kaali. Se oli kuin 2 kilon siika. 2 kilon siika, 2 kilon siika. Vähän niin kuin toi kaali olisi semmonen. Tuli tämmönen, kortti oli tullut. Hei Niilo, sä pitää lukea videolla. Onko joulu 22 ohi? No totta kai. Saitko hyviä lahjoja? Sain. Ai, tonne noin. Rouhea sormuus. Täällä on maidon vaahdotin. Kauniit kädet edullisesti. Työkaluja on mukavasti. Olipahan Lidlin lehti. Tässä on 7 eurolla hieno mokka. 2 kappaletta 7 eurolla hieno mokka kahvia ja semmosta. Mut joo. Kyllä se tästä. Joo, nyt on käyty jutskaamassa ja mitäs sieltä käteen jäi? Sieltä jäi vain tämmöinen Kinder Surprise Matchi. Mikäs Kinder Surprise tää on? Mites tää koko muna sitten aukelee? Vai pamahtaaks tää muna tästä niin kuin... Ja meikäläisen munasta tuli tällainen ampiainen. Semmonen muna tällä kertaa ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kofeinittomat kahvit naamariin, yksi kuppi, vain yksi kuppi. Ei tuhottomasti. Niin sillä mennään sitten illanviettoon, mukavasti illanviettoon mennään sillä sitten. Menemme illanviettoon, sillä sitten mennään illanviettoon sitten. Näin. ES. Näihin kuviin ja tunnelemiin. Good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls, Nino 22 years, cafe time. Eli tämä ei ole kahvinlaittovideo. Ei ole kahvinlaittovideo, vaan kahvin odotteluvideo. On sumuista, ei oikein mitään nää, kun on niin sumuista, tonnekaan enää mitään. Ja kyllä tuulee. Vai niitä kävelijöitä tai niitä ulkoilijoita, jotka tossa tollasessa myrskyssä nyt painottaa kävelyä menemään ja tuntee sen, että kun se tuisku tulee naamalle, niin kyllä sinä tuntee sen, että olispa siellä peiton alla, olispa siellä sängyssä, peiton alla, lämpimässä. Yhteiskunta käskee painottaa menemään tuolla tuiskussa. Tässä yhteiskunnassa on välillä tehtävä sellaisia asioita, mitä ei millään tekisi, ei millään, mutta se kun niitä vaan on tehtävä, kun yhteiskunta käskee. Nyt rauhoitutaan. Juna saapui. Helsingfors. This is the train in the Helsingfors. Welcome to the Helsingfors in the intercity train. Näin. 10:00 to 16:00. Aurinkoa. Yes, aurinkoa. Ai, aurinkoa. Ei lähettykään niin, että renkaat ulvoten mentäs postipakettia hakemaan, vaan ihan jalat käy. No sieltähän luikautui tämmönen. Tämmönen luikautui. Oho. Can you hear this forced blank? Splank. Forest blank you. Can you hear? Kuuletko vai pääsetkö sinä tän metsän läpi tai jonkun tämmösen, mutta semmonen. Uutisissa on nyt kovasti yritetty sitä, että ne tulee ne sähköautot, mutta kellä on sellaiseen varaa? Kysynpähän vaan. Ja mitä sitten tehdään, jos se hyytyy tuonne matkalle se sähköauto? Mitä teet sitten, kun se hyytyy tuonne matkalle?
ihan varmasti tullaan vielä näkemään harmaita hiuksia, kun ensimmäinen, kun Iltalehti tai Iltasanomat ja uutiset kirjoittaa, kun ensimmäinen sähköauto hyytyy matkalle. Ihan varmasti tullaan vielä näkemään semmoinen, että siitä menee akut. Auto hyytyy kesken ajon tonne jonnekin. Kyllä semmoinen pappatunturi olisi meikäläiselle kunnollinen, tai skootteri. Semmoinen olisi meikäläisen kulkupeli. Kunnon pappatunturi tai skootteri, millä meikäläinen huruilisi menemään tossa. Mutta kun ei sellaisiin ole varaa, niin ei ole varaa, niin ei ole varaa. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Säästän niin tiedät ystäväsi. No jos käytetyn ottaa, mutta käytetyissä on aina se, että se pitää korjata niin pirusti. Hetkinen. Joo, kyllä tää vasen sierain haistaa paremmin. Toi oikee, meikäläisen oikee sierain, se on niin tuhnu. Kun saa ruokaa, on parempi mieli. Alussa ollaan kärttysiä kuin ampiainen, mutta kun saa ruokaa, niin on hyvä mieli. Tämä hiton kahvi maistuu ja tuoksuu kaademummamaiselta kahvilta. Mä haluan tavallista kahvia, niin täytyy keittää uudet kahvit nyt sitten. Tässä kahvissa on kaademumman maku. Miksi? En tiedä, mutta se on vain sitä. Pahoittelun siitä, että pannullinen kahvia menee nyt viemäriin. Kaademummaa! Kaikkeni annan pelille, kaikkeni pelaamistaitoni pelille mä annan. Mut silti se ei mene. Mä kuinka painotan nappia, sormet punaisella sitä nappia painan ja voimaa ei lähde sitä millään, painotan laaseria ja taas mä luikahdan menee ja ammuskelen ja painan sormet punaisella ja taas laaseria ja mitään ei voimaa kulu. Mä pääsin aika hyvin. Mut sitten, ei, ja sitten yhdessä kohdassa mulla on niin hyvä statsi, niin sit se yhtäkkiä tulee ja ajaa mut nurkkaan, ja mä en pääse sitä millään pois. Ja sitten siinä oli välillä sillä, että nyt pitäisi saada voimaa niin pirusti. Että nyt pitäisi saada voimaa, ja mä yritän ottaa sitä voimaa. Niin ei, se rupee pausetta. Pause. Se pause teki koko ajan sitä, että välillä kun piti saada voimaa, ei, tulee pause. Tulee lukeen pause. Ja taas continue. Mulla on 2 kertaa vai 3 kertaa kävi niin, että se pause pilasi sen pelitilanteen siinä, että pausetti. Sit kun se otin pausen pois päältä, se meni siinä. Taas tuli tilanne, että pause. Ja sit pelitilanne oli siinä. Normaal. Hypro-baulik jet, full automatic stop, Philipsi laatua. Kuuntelin radio, in the radio. Se ei kelpaa nykynuorisolle tommonen radiosoitin, tai se ei kelpaa aikuisillekaan. Ne vaan sanoo, että miksi hän pidät tällaista roskaa, heitä nyt se ei oo molekin kitaa. Ei tolle saa tehdä mitään, mutta meikäläinen tekee. Näin. Hampaita peseen ja sitten sänkyyn. Nukkumattia morjestaan. Minähän siitä sanoin jo kauan aikaa sitten, että turha yrittää Olkiluoto 3 käynnistellä, kun se ei tule onnistumaan. Eikä ole tähän päivään asti onnistunut, siinä on vaan aina vain ongelmia. Olkiluoto 3 käynnistyksessä on vain aina vain ongelmia ja ongelmia. Ja tuulivoima porskuttaa menemään. Ai että kun se voi, tuulivoima vaan toimii. 1982, 88, Make in USA, Studio Make in USA on tehnyt nää. Ja tossa on meikäläisen suosikki, on tämä. Tämä on Michelangelo. Ei ole Leonardo, ei ole Donatello, eikä Raffaello, vaan Michelangelo. Se nunzari on meikäläisen suosikki. Vähän semmoista Turtles-tyyliä. Oikein mukavaa. Päivän jatkoa itse kullekin ja hyvää sunnuntaita kaikille.